Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. Here's where the trail actually starts. Here's the crew. Woo! All right! Joo, mitäs tässä sitä sanois? Täällä ollaan. Ensimmäinen päivä starttaa nyt. Tonne jäi eteläinen monumentti taakse ja jännittää kyllä niin pirusti. Ei niinku mitään rajaa. Musta tuntuu, että mä en taju, että mä oon täällä. Ja musta tuntuu oudolta puhua myös suomea, koska mä en ole 5 päivää puhunut suomea kauheasti. Joo. Tästä mä lähden nyt sit polulle. Ja katsotaan mitä tästä nyt tulee. Noin 2470 kilometriä olisi tarkoitus kävellä ja toivottavasti päästään perille asti, mutta joka tapauksessa vaikka ei päästäisi, niin tästä tulee ihan varmasti ikimuistoinen reissu ja muistelen kyllä lämmöllä sitten kun palaan takaisin Suomeen, mutta joo, ei tässä mitään ihmeellistä. Mä luulen, että mä ehkä palaan tunnelmiin tuossa myöhemmin, kun mä oon saanut vähän kerättyä itteni tässä, mutta joo, vitsin siistiä kyllä. 2019 mä päätin, että mä lähden tekemään tämän vaelluksen ja 15. huhtikuuta 2022 mä oon oikeesti täällä. Ei tässä vaan ole mitään sanoja. Mutta eiköhän pistetä tossua toiseen eteen, niin päästään sinne Kanadan rajalle. Sitten joskus 4, 5, 6 kuukauden päästä.
drain battery. Oh, good. But like I've left this in torrential Hawaiian rain. Say hi to my Hi. YouTube viewers. Sweet. Yeah, I know. Yeah. 4 or 5 miles and Alright, like and dumping that's shit out. the Goal Zero. It was crazy how much there was in there when I first went off. I also think I'm pulling my gators up. They're making my feet sweat. They are 5 at 7 Oh my god. No niin, sitä on tultu 6,8 mailia. Mä en yritä näitä niinku kilometreiksi tästä päässä, niin nyt ainakaan alkureissusta pyöräyttää, mutta joo, kolireissu oli kyllä aika vitsi tähän verrattuna, että siis ihan hyvä fiilis mulla on, mutta tää oikeesti, tää kuumuus on kyllä aika moista täällä ja mun oli niinku pakko, en mä tiedä, tää on kyllä vähän kämänen tää mun sijasta paikka, mutta ei vaan niinku pysty tuossa paahteessa menee enää. Kello on jotain 12 nyt. Ja sitten 6 litraa vettä kannossa mukana, niin joo, ei ole kyllä mitään luksusta, mutta siis tosi hyvä fiilis kuitenkin. Että ei ole mitään semmoista, että heti jo ottaisi päähän tää homma, mutta selkeästi niinku huomasi, että tää oli tauon paikka ja mä vietän tässä varmaan 3 tuntia ainakin sijastaa ja sitten jatkan matkaa, että koitan päästä Hauser Creekille tänään, mutta katsotaan nyt mikä on meininki. En mä lähde puskea turhaan, että jos siltä tuntuu, että tässä paahteessa mä en ainakaan kykene niinku kävelemään ollenkaan, että semmoista, mutta Scoutin ja Frodon tykönä oli oikeesti niinku ihan sairaan mukavaa, et en olisi niinku voinut toivoa parempaa aloitusta tällä vaellukselle. Ja joo, tapasin paljon uusia tyyppejä ja lähdettiin tosiaan tänään sit samaan aikaan melkein kaikkien kanssa. Ja on Tanskasta ja Tsekistä ja Saksasta ja Ranskasta ja Hollannista ja joka puolelta ja sitten on myös täältä Yhdysvalloista joitain ja Latviastakin on myös yksi Maija, terveisiä vaan jos joskus katsot näitä videoita, mutta joo, ei tässä mitään kummempia. Mä istuskelen tässä joku 3 tuntia varmaan, ellei mä sitten jotenkin jo kyllästy tässä, mutta ja koitan vähän juoda noita vesivarastoja tosta tyhjemmäksi, niin ei oo sit ihan niin raskasta toi kävely, mutta siis kyllä sääliksi käy niitä, kenellä niinku reppu painaa valmiiksi paljon, että mulla on tosi kevyt toi kantamus, niin oon kyllä tosi tyytyväinen siihen, että joo, mutta mä jatkan nyt tätä lepäilyä ja palaan sitä asiaa joskus myöhemmin. Så lige tager det værste. Prøv at tørre så meget af med den der. Hvor faktisk lille en berær og lidt noget. Ja. Jeg bliver ved med at synes, at du går ud og skal være udenpå. Det skal du stoppe med. Ja. Stop med. Okay. Jeg håber, at lige måske på i aften, ikke?
Måske din næse. Ja, så er det sikkert sådan, kigger. Huomenta. Kello on mitäs se on? Se on 25:06. Mä lähdin just tästä Hauser Creekiltä. Mä yritin kuvata tätä silleen, että mä kävelen, mutta toi polku on niin kivistä ja hiekkasta, että ei siinä pysty niinku puhua samaan aikaan kun niinku kuvaa ja koittaa kävellä ilman kaatuu, mutta eilinen päivä oli yllättävän niinku raskas. Lähinnä niinku sen takia, että mä vaan niinku kykenen niinku tähän kuumuuteen ja näihin mäkiin samaan aikaan. Et se on vaan jotain ihan järkyttävää. Et mun kroppa ei niinku muutenkaan kestä kuumaa kauhean hyvin, niin mä jotenkin vähän yllätyin, että sit heti ekana päivänä kyllä otettiin niinku luulot pois ihan kunnolla. Mutta mä pidin sitten joku 2,5 tuntia, 3 tuntia sijasta siinä maili 6,8 kohdalla. Ja vaikka siis eilinen päivä ei ollut Kalifornian mittakaavalla mitenkään kauhean kuuma, mutta tälleen suomalaiselle, kun tulee tuolta myöhäistalvesta, alkukeväästä tänne johonkin 20-25, niin kyllä se oli aikamoista ja näin, mutta siis ihan sairaan hienoja maisemia kyllä niin kuin heti ekana päivänä. Varsinkin kun en mä koskaan ollut aavikolla, niin tää on ihan erilaista. Et tosin täällä on kyllä aika paljon puskis kaikkia eläimiä. Se on kyllä vähän semmonen, että koko ajan rapisee jossain, että Suomessa on tottunut siihen, että aika hiljasta. Niin täällä sit kyllä luikertelee kaikennäköistä mateliaa ja lintuu tuolla pusikoissa, mutta mä en tiedä näkyykö tässä, mutta mä oon lähes niinku kiipeämään tämmöstä ihan älyttömän kokoista vuorta, Lake Morenaa. Ja siellä mä ajattelin, että pitää ainakin lounastaukoa ja varmaan sijastaa. Katsotaan nyt kuinka kauan mulla tässä menee. Tää on siis vaan 8 kilsaa, mutta tää polku on aika teknistä, niin voi olla, että kestää jonkun aikaa päästä tonne ylös. Mutta joo, mä luulen, että tää riittää nyt tältä erää, koska aurinko nousee tuolta para-aikaa, niin mä en tosiaan halua tonne mäkeen jumittua silleen, että aurinko porottaa tuolla suoraan päin naamaa, niin mä päivittelen sit vaikka siellä Lake Morenassa sit tarkemmin, että mikä on homman nimi, mutta joo, hyvillä fiiliksillä toiseen vaelluspäivään.
Joo, toinen päivä on nyt Pulkassa. Pääsin tänne Fred Canyoniin asti. Tosin kaikki hyvät telttapaikat oli viety ja voin kertoa, että mietin tässä vakavasti, että mä siirrän tän teltan, koska tää on rinteessä. Niin mä tuun valumaan varmaan tästä teltasta tonne toiseen reunaan niin, että ei kauheasti nukuta, mutta katsotaan nyt mitä mä vielä tästä teen. Mutta täällä on illallista. Tää näkyykö kuinka hyvin tommosta. Se on Idahaan perunamuusia. Sitten siellä on vähän kuivattuja kasviksia, oliiviöljyä ja sitten pepperonia. On ihan pirun hyvää. Nyt tulee helikopteri pilaa mun video. Niin, olin selittämässä sitä, että päivä meni oikein hyvin. Pidin siestaa semmosen sillan alla. Siinä oli ihanan viileä, piti oikein laittaa toi untuva takki päälle ja viimeisellä kilometrillä kyllä alkoi vähän jalat sattumaan ja Kitchen Creekiltä piti mennä semmonen aika jyrkkä rinne alas hakea sitä vettä, mutta mä oon siis ihan päivätavoitteessa, mikä on ihan jees, eikä ollut mikään rutistus, joten tosi hyvä fiilis. Tän päivän agendana oli katsella vähän minkälaisia kukkasia täällä on ihan sikana, kaikki erilaisia mielenkiintoisia kasveja. Harmikseni vaan en niitä tunnista, mutta mä kuulin, että on joku semmonen sovellus puhelimeen, minkä voi ladata. Ja sitten se tunnistaa ne kasvit. Syy miksi mä nyt syön samaan aikaan ja kuvaan tätä videoa on se, että täällä tulee ihan kohta pimeä, niin sit mä en kuvaa enää yhtään mitään, mutta halusin vain kertoa, että toinen päivä on Pulkassa ja meni tosi hyvin ja huomenna koitan päästä puoleksi päiväksi Mount Lagunaa, viettää siestaa ja ostaa lisää ruokaa ja tekee sitten tarkempaa sotasuunnitelmaa ja joo, ei mitään. Jatketaan huomenna aamulla sitten taas aikaisin tuossa aamun viileydessä ja mä jatkan tämän ruoan syömistä ja mietin sit siirräks mä tän teltan vielä vai mitä mä tässä teen. Hyvää yötä siis teille ja huomenna jatketaan. We got somebody on a beer run right now. Right there. But I'm like super sad. I'm keeping that and the cage. Oh, you're welcome. Have a great trip. Great day. Enjoy the bad days, brother. We're gonna have them. Give me something. You are. I appreciate that.
3. päivä on nyt paketissa ja mä kävelin joku 5 kilsaa tuolta Mount Lagunasta ja mä en nyt muistanut siellä sit kauheasti mitään selittää, kun mä kävin sitten, siinä oli Trail Magicia, mikä se nyt sit suomeksi voisi olla, varmaan polun taikaa. Se on kyllä vähän mun mielestä kökkäsuomennus, että ehkä pitää keksiä joku vähän parempi. Mutta tähän mä olin selittämässä. Niin, ja sit mä jäin siihen hengailemaan hetkeksi ja sit käytiin syömässä porukalla siinä, ketä sit olikin. Ja 1 sveitsiläinen, 1 saksalainen ja 3 jenkkiläistä, niin käytiin sit syömässä hampparit ja mä otin vielä omenapiirakkaiset jälkkäriksi. Sitten mä kävin ostaa vähän lisää ruokaa ja jatkoin sitten kävelemistä. Täällä oli kyllä yllättävän kuuma vielä niin kuin 5 aikaa, tai niin kuin 21 astetta, että ei oikein sovellu meikäläisille nämä lämpötilat. Mutta joo, mun piti alun perin kävellä vähän pidemmälle, mutta mä päätin nyt jäädä tähän, koska mä haluan saada vähän enemmän lepoa. Huomenna olisi tarkoitus aloittaa kanssa aikaisin aamulla. On luvattu vielä lämpimämpää päivää kuin tänään, että saa nähdä miten mun käy. Ja tällä leiripaikalla pitäisi olla aika hieno auringonlasku. Katsotaan, että pitääkö se paikkansa. Mutta hyvä fiilis, vähän väsynyt, onnistunut. Sen verran ehkä mä haluan vielä sanoa, että vaikka niin kuin aikaisemmin mua vähän harmitti, että en mä ollutkaan sitten ehkä niin hyvässä kunnossa kuin mä ajattelin ja monet meni niin kuin ohi ja muuten, niin nyt kun mä tulin tänne Mount Lagunaan, niin monet niistä, ketkä teki näitä 20 mailin päiviä heti alkuun, niin oli siellä nyt viettämässä 0 päivää, koska niillä on joku paikka mennyt rikki tai niin kauheat rakot jaloissa, ettei ne pysty kävelemään, niin vaikka se ei kiva heille, mutta kyllä mulla tuli siitä vähän niin kuin parempi mieli, että mä oon tehnyt kuitenkin oikean valinnan just kuunnella itteeni ja tehdä semmosia päiviä, kun musta tuntuu hyvältä. Myös katsoin, että mahtaako mun teltta mennä just muurahaisten polulta. Voi ei. Mulla on varmaan aamulla koko teltta täynnä muurahaisia. No, mutta se on huomisen murhe sitten. Mut joo, mä ollaan nyt kokkaa illallista ja katsotaan sitten, josko olisi hieno auringonlasku ja sitten untemaille ja toivotaan, että mä saan unta. Ainakin taisi olla vähän lämpimämpi yö kuin viimeksi, niin semmoista. Hyvää yötä siis teille ja huomenna sitten jatketaan 4. päivää. Brown water, but it's water. Oh gosh.
don't know what I'm gonna do when I need to refill it, but at least I've got it for right now. I should buy little bottle of olive oil. I got one of those too. I have olive oil if you want some. I have coconut oil. Okay. I got mayo This bottle packets too. seems to be. That's almost This wasn't a good idea. Probably just going to sit on the ground. It'd be nice when we get the bear cans, we can sit on them. Yeah. Or use them as tables, that's even better. So I'm happy I'm not alone here anymore. I had a break and I was totally alone, and I watched on my clock and I said, okay, if there's nobody until 4 o'clock, I will leave. I want to stay alone. So I'm very happy Yeah. to bring you up here. I too was alone one night. It was like the most boring thing ever. I'm No, used. that's what I'm used to. Yeah, I'm used to also. But I would like to have like I think 2 or 3 people with me. It's So- sort of like somebody. Yeah. And it would be nice to sometimes like walk together and sometimes like solo. You can do both without there being an issue. That's In that. that's what I'm looking for, but I'm a really slow hiker, so many of all the others I met are just too fast for But me. yeah, it's ridiculous how many like people are just zooming along. Yeah. It's like, we're gonna see you in like 100 miles and you're gonna be dead. Huomenta. Se on nyt, hetkonen, 5. päivä. Okei, mä varmaan lopetan näiden päivien sanomisen tässä videolla ääneen, koska mä tuun varmasti menee niistä sekaisin. Ja mulla on näköjään linssissäkin jotain likaa. Ja siis mä en yhtään tiedä millaista tää materiaali täältä on, koska tätä hiekkaa on vaan niinku ihan joka paikassa. Että siitä ei vaan niinku pääse eroon. Eikä sitä saa pois mitenkään, että toivotaan, että tämä kamera menee rikki tästä hiekasta. Mutta eilinen päivä oli hyvä päivä. En kauheasti kyllä kuvaillut mitään ihmeellistä. Ja mitäköhän mulla eilen mahti tulla? En mä laskenut yhtään. Pistän varmaan tuohon video alakulmaan, että paljon mulla tuli kilsoja. Ja tänään mulla on joku hiukan alle 15 mailia Scissors Crossingiin. Ja joo. Näin eilen muuten ekaa kertaa kalkkarokäärmeenkin. En tiedä tuliko siitä yhtään mitään, kun mä olin niin innoissani, että mun kädet tärisi niin paljon, mutta se oli aika siisti kokemus. Ei se ollut yhtään niin pelottava kuin voisi kuvitella. Aika hyvin ne bongaa tästä polulta. Ja ne pitää aika kovaa meteliä myös. Mutta joo, hyvillä fiiliksillä tähän päivään ja toivotaan, että mä ehtisin mahdollisimman pitkälle ennen kuin tulee kuuma. Ja mä varasin huoneenkin tuolta Julianista, tai vähän matkan päästä Julianista, missä on suihku ja kylpyamme. Mutta nyt täällä alkaa taas olla tää polku sen näköistä, että en mä tiedä näkeekö tästä yhtään mitään, mutta pitää pistää kamera pois ja keskittyä tähän kävelemiseen. Ja mä luulen, että mä yritän sieltä Julianista tehdä jonkun yhteenvedon tähän astisesta matkasta, koska mä en ole kauheasti näitä monologeja pitänyt, koska alkaa hapottaa niin pahasti tää olkapäätän kameran pitämisestä, että ei vaan pysty. Joten palataan siis myöhemmin ja ja just näin, meinaan kaatuu jo, eli palataan siis myöhemmin. Mä oon kävellyt täällä nyt tämmöstä rinnettä pitkin. On tämmöstä hiekkapolkua. Ja tää jatkuu vielä eteenpäin tonne. Sitten se tekee tuolla tommosen käännöksen.
Se on aika hienoa, kun se jatkuu tuolla toisella puolella tota rinnettä. Toivottavasti tää näkyy sinne. Aika hienoa. Ja saa kulkea varjossa aika pitkän matkan. Se on ihan mukavaa aina. They have availability. It's just like $198 per night. Hi everyone. Hi. Hey. Hi. How's it going? Good, good. How are you? You're You Swiss fast. guys? Yes. Oh, that's why. I heard some accent before that sounded vaguely familiar. Where are you from? From Munich originally. Oh, okay. So I'm like, okay, that sounds very much some Swiss guys. Yeah. Yeah. Yeah, it's very complex. I mean, it took me quite a long time to Where you get guys actually staying? to know all the mechanics and everything. Julian Lodge, I think. What Yeah, was the name of it? Yeah, Julian Lodge. We found a room still, but we checked out quite a few places and they were that's all $200, no? yeah. Yeah, but it's okay if you share a room. Germany or in Europe, cars don't do that actually. So Yeah, so we got, you know, your lights are on, beep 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 beep, or some noise. The other one is your keys, ding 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 ding, right? Yep. So you got that one going. But the ones that I hate are the ones that don't have the ding ding and beep beep, and the doors automatically lock, and you get out and the door shuts, and then you're like, oh shit. Yeah, that's Oh, causing some problems. Here I am talking about it. No, it's okay. It's okay. Mulla on tämmönen huone. Tää oli joku Tucker's Lodge. Tää oli 5 kilsaa tuolta kaupungista. Ilmeisesti ei ole kauhean hyvä veto. Ei saa kyytejä kauhean helposti, mutta mulla on täällä kylpyamme ja pääsen sinne itse suihkuun ja pesee pyykkiä. Ja sitten saan tommosen sängyn itselleni. Mutta tuolla kaupungissa ne hotellihuoneet, ne oli 200 € ja en niin maksa semmoista summaa, että vaan ongelmat voi olla, että mä en pääse syömään illallista muiden kanssa, mutta ei se mitään. Tämmöisissä olosuhteissa nukun ainakin hyvin, jos ei muuta, mutta joo, siinä sitten vähän kamoja purkaan niitä ja pesee pyykkiä ja sit varmaan vähän ruokaa ja nokosta.